Ranska MM-pudiksen pudistetaan tämä Besannolla. Mitä mä kauniisti sanoisin, onko teillä jätkillä liikaa aikaa vai liian vilkas mielikuvitus? Ehkä se jälkimmäinen. Mistä tämä idea nyt lähti? No se on ihan minun päästä, että niin poikien kanssa potkittiin pihamalla palloa. Mulla on Reina Kelassa ja siitä lähti itäämään, että voisiko pelata tätä. Ja heitin sen idean yrittäjäyhdistykselle ja tässä ollaan. Nyt on 5 MM-kisat tulossa ja 8 joukkuetta pelaa ja sitten vielä muksusarja lisäksi. Että... Mikä oli joukkueiden määrä ekoissa MM-missä? Eka MM-missä oli 13 joukkuetta, mutta sitä ennen pelattiin yksi. Yhtenä kesänä niin ei ollut kuin 4 joukkuetta, mutta semmoinen alakumpo. Mutta kasvu on ollut räjähdysmäistä, että Nokian parhaat päivät on paperia reiskä MM-miehet kasvurinnalla. Kyllä, että hirveä noste on, että nyt on tosissaan 80 joukkuetta ja se on maksimissa mitä 2 päivänä pystytään pelaamaan. Milloin tämä pelataan nyt? Heinäkuun 29 ja 30 päivää. Joukkueita on ympäri maata, että se on ihan kyllä etelästä pohjoiseen. Että ei ole enää pelkästään paikallinen kohdus. Ajankäyttö niin nykyään ei ole vapaa-ajan ongelmia. Tämä turnaus työllistää kyllä tätä osastoa niin kuin jo tarvista. Nyt ollaan joka päivä tätä väännetään. Ja turnaus on tuonut sitten muutenkin kuin mainittaa kunniaa Vesannolle. Muun muassa Reino Tehdas tuli sitten lähemmäs kisoja. Onko tämä lumipalloefekti yllättänyt myös järjestävät tahot? Kyllä. Kyllä tämä on ihan, että ei olisi voinut pienessä ajatuksessa ajatella, että silloin alussa, että tämmöistä tuo mukaan, että tänne työpaikkoja tulee ja saa nähdä, mitä se on, nämä muutama vuosi eteenpäin, niin mikä on sitten tilanne, että se on ihan arvoitus. Ja mä meinaan, että olette kyllä siinä pisteessä pikkuja, että pitää ruveta järjestämään karsintoja paikallisesti ennen kuin pääsee sitten itse asiassa Vesannolle pelaamaan. Joo. Kyllä joukkuiden määrä on rajallinen, että nyt ollaan maksimissa, että tämä on se, että nopeimmat pääsee ja kaikki halukkaat ei mahu valitettavasti tänä vuonnakaan mukaan. Että tässä niin kuin se on suuri haaste meille ja mukavasti niin kuin Reino Aino Tehdas ja meidän turnaus tukee toinen toisiaan ja Vesanto on profiloitunut tämmöiseksi Reinolandiaksi nyt kyllä aika selkeästi. Ja no, selittäkää vähän futiksen tekniikkaa nyt kun lähdetään Reinolla pelaamaan, niin näin se tietysti tämä huoppa on aika liukas. Ei siinä... No tietysti varovainen pitää olla, mutta siinä hauskuus on se, että niin jalakinen lentää pidemmälti kuin pallo. Ja peliä ei voi jatkaa ennen kuin jalakinen takaisin jalassa, että niin muuten tulee 2 minuutin jäähy, mikä on normaali jalkapallosta poikkeaa. Ja pelipallona on lasten muovipallo, mikä vielä lisää sitä mielenkiintoa siinä. Eli se on myös yleisölle on tosi hauska katseltava. Niin tässä voisikin toivotella yleisöä lämpimästi tervetulleeksi. Joukkueen määrät on tosiaan täynnä nyt jo 3 kuukautta ennen kisoja, mutta luvataan ja taataan, että kaikki pääsee katsomaan. Ja kunnostahan varmaan tulee olemaan, että pitää kova turnaus. Ja paikalla on taas iso ohjelma ravintola teltta 2 iltana reiska MM-bileet kumpanakin iltana teltassa ja ruokaa juomaa niin kuin koko turnauksen ajan kyllä on tarjolla. Ja palveluja parannetaan koko ajan, että tästä tulee jälleen kaikkien aikojen turnaus. No kuka on voittajasuosikki vai vaihteleeko se vuodesta toiseen? No, kyllä nyt niin kuin on ihan selkeästi ruvettu kasaamaan, että kyllä niin kuin viime vuoden naapuripitäjä Tervo Osuuspankki voitti ja nyt on Tervo uusi kunnanjohtaja, vanha jalkapallomies ja kuuli, että muita tervolaisia ei ole hänen vanhoja pelikavereita, muun muassa Kupsi entinen maalivahti on maalissa, että kyllä nyt rupeaa menemään niin kuin varustelukilpailussa, eli kilpasarjassa alkaa olla, että meillä on kilpa- ja harrastussarja ja kilpasarjassa selkeästi ruvetaan jo niin kuin pelaajahankintoja tekemään. Teillähän on miesten ja naisten joukkueita täällä myös. Pelataanko tässä eri sarjoissa vai onko tämä niinku sitten sekajoukkueen? Ja sarjat on Reinoille ja Ainoille. Reinojen kilpasarja, missä taistellaan maailmanmestaruudesta. Sitten on myös Reinojen harrastesarja, missä voidaan pelata vaikka pitkissä kalsareissa ja vähän ei niin vakavasti. Ja naisille sama homma, että siellä on kilpasarja, missä on sanotaan salibändin jalkapalloja, tyttöjä, aktiiviurheilijoita yleensä. Ja sitten harrastesarja, missä mennään vähän sitten niinku enempi kupia ja hauskanpitoa, että selkeästi tämmöinen. Tuossa vielä naiset kilpasarjan pelaa ainoastaan Ainot jalassa, ja niin kuin tiedät, Ainossa on Tuksu, minä olen virallinen Tuksun tarkastaja, että se on tavallisesti Tuksun paikalla. Me ei muuten oltaisikaan niin kuin saman puolella, jos ei Tuksun tarkastaja ole. Loistava hyvät herrat, ja mä toivotan, mitä huikeata menestystä tuleviin turnajaisiin, että ei muuta kuin kaikki vaan isolla kädellä mukaan katsomaan. Nythän tänä vuonna ei enää jengiä lisää sekaamaan.